Gel DS Trainer 18 on uudistunut todella paljon. Jalkineen paino on keventynyt jopa yli 10% edeltäjänsä verrattuna. Jalkineen päällisen uudet saumaukset sekä kannan ulkoinen istuvuustuki Clutch Counter ovat tehneet kengästä entistäkin kevyemmän ja istuvamman. Uudessa jalkineessa kantapään ja päkien välinen korkeusero on 10 mm ja sen rullaava Soulite-välipohja on kauttaaltaan 1 mm ohuempi edeltäjänsä verrattuna. Jalkineen kevyt pronaatiotuki on korvattu uudella Dynamic Duomax pronaatiotuella. Lisäksi vaimentava Soulite-välipohjamateriaali asettuu pronaatiotuen päälle, joka tekee välipohjasta rullaavamman ja vaimentaa paremmin askelta. Vaimennuksen tehosteena sekä kantapään että päkiän alla on Asicsin käyttämä Gel-vaimennus. Gel DS Trainer, loistava valinta harjoitus- ja kilpailusuorituksiin.